Granlundilla tilaa nostaa. Pelaa laitaan Audemir. Audemir ei saa ihan täydellisesti palloa mukaan ja harhan syöttö suoraan Selinummelle. Selinumme kokeilu ja Viitala näkee tämän hyvin ja torjuu sen. Jälkeen paine pysyy edelleen TPS päätyssä. Maikola. Ja nyt on pidempi pallovaihto sitten tältä TPS kakkoskentältä. Maikola ottaa tyhjät pois ja lähettää kovan laukauksen ylärimaan. Ja Classic selviää säikähdyksellä. Granlund, Saario. Pietilä hakee siihen maalin eteen. Höynällä pääsee pari kertaa koittamaan, mutta veto ei lähde Saarisen maalille asti. Selkeä Granlund. Kuosmanen ja Saarinen ottaa hyvän torjunnan. Saa venytettyä vielä jalan eteen ja selkeä hakee Hämäläinen. Ei tolla, mutta Viitala tulee hyvin maalinta vastaan. Ihan tarpeeksi nopeasti ei saa Hämäläinen palloa haltuun. Maikola. Olivia Pietilä. Pelaa päätyyn. Sieltä löytyy Erika Koski. Erika Koski Venemo ajaa sinne maalin eteen ja sitten sattuu Julia Saarista. Röyhkeä ajo Erika Koskelta ja Saarinen kipuille nousee sieltä kentän pinnasta ja siinä tulee lopulta sitten Saarisen päälle Koski-tilanteessa, mutta siinä on tuo Laura Katajiston työntö Saarisen päälle, joten ei siinä oikein Erika Koskella. Kuosmanen pääsee aika vapaastikin ajamaan. Saarinen ottaa 2 huipputorjunta. Ensin puoli tänne läpi ja pienestä kulmasta, sen jälkeen vielä tuohon irtopallon heittäytyy eteen ja nyt ottaa Saarinen isoja torjuntoja. Hämäläinen pyrkii välillä pyörähtämään tuolta pienestä tilasta. Nyt Laitilalla on kohta paljon tilaa keskustassa ja saakin siitä laukauksen. Tolppaveto täältä selostavan kulmasta. Sitä ei nähnyt, että tolpasta kimpasi sinne Viitalan jalkoihin, joten hieman siinä jo virittää, mutta ei lähde laukomaan. Tiiputus Saariolle. Nyt on Saariolla tilaa laukoa. Hyvä syöttö sinne takatolpille kohti Leinoa, mutta Saarinen jälleen edessä. Pitkäkangas puolen vaihto Katajista. Pitkäkangas hieman pallo elää tuon laitapompun jälkeen. Höynällä pääsee ajamaan maalin eteen. Sen jälkeen ripparit kerää vielä talteen Julia Saarinen. Viivaan Vilenius. Vilenius, joka on ollut myös hyvässä iskussa finaalisarjoissa viime vuonna. Uuden ottelun finaalisarjassa 4 maalia johtanutta syöttää, kun Sofia Lahti, mikä laaseri! Ja Classic siirtyy 1-0 johtoon. Viime ottelussa laittoi Lahti toiselta puolelta ja nyt on sitten samassa kulmassa tilaa, mutta eri kentän puolelta. Mitäs sitä turhaa siirtelemään, kun laukaus on tuota tasoa ja pelihuumori kohdillaan, niin kuin Lahti sanoi. Mikäs tässä pelatessa, kun aurinko paistaa. Ja Sofia Lahti on tämän pitkä perjantai toisen finaaliottelun ensimmäinen maalin tekijä. Etsii tilaa liikkua ja syöttösuuntia Honkanen tarjoaa siihen keskustaan. Lopulta Laitila pelaa hyvän syötön Honkoselle. Poikkisyöttö Hämäläiselle on auki ja Hämäläinen tarjoaa vielä maalin eteenkin ja Kokolle, mutta Kokko ei ole ehkä ihan täydellisessä peliasennossa tuohon syöttöön ja vaikeasta asennosta joutuu kääntämään tuota laukausta. Niin kuin näkyy, niin ihan ei pääse kääntymään. Nyt on sitten Classicin paikka ja Sara Kappin kausteja 2-0. Nyt polttelee jälleen TPS:llä omassa päässä ja 17-vuotias sentteri Sara Kappin kausteja kevään toinen osuma ja toinen tehopiste tähän otteluun. Ottelun tuomarista Anssi Saarinen. Hyvä laukaus ja Saarinen saa jalkansa väliin ja jälleen ehtii näille irtopallolle. Ja tuokin miten Saarinen on aktiivisena näissä reboundeissa, niin nousee kyllä arvoon arvaamattoman. Purhonen. Audemiria vastaan. Pitkäkangas viivassa. Takaisin Purhoselle. Purhonen kokeilee ja sama paikka! Classic siirtyy 3-0 johtoon. Lähestulkoon samalta jaloisijalta, ehkä vielä hieman kauempaa ja Purhonen viimeistelee tämän kevään 3. osumansa. Ja ensimmäisen tähän finaalisarjaan. Classic 3 maalin johdossa. Kun 9.16 on pelattu kolmatta erää.
Pelaa päätyen Höynälälle. Maikola. Toimitus, Saarinen näkee sen ja Saariolla tyhjä maali. Nyt ei näe Saarinen tuota irtopalloa ja Saario pääsee siitä ujuttamaan, mutta ujuttaa Saarisen takaa. Emilia Pietilä. Ja syöttää Granulille, nyt sitten ei osu ajatukset yhteen. Emilia Pietilä pystyy lopulta Granulille pallon pelaamaan. Sen jälkeen Homi pääsee ristoon. 2 vastaan 1. Purhonen, tuleeko toista? Ei tule, nyt ottaa sitten ison torjunnan Viitala. Tulee hyvin maaliltaan vastaan ja hoitaa tämän tilanteen. Ja ehkä välillä näissä tilanteissa tuntuu, että Viitala tulee aika ehkä uhkarohkeastikin. Toki näissä pitää tulla maaliltaan vastaan. Ja nyt ottaa sitten Loino. Hienot kynät ja Saarinen venyy vielä torjuntaan. Mennään edelleen tässä vaiheessa, kun kohta 120 minuuttia tätä sarjaa pelattu, niin Höynälä ei ole pystynyt onnistunut tekemään. Nyt sitten Höynälä ja sieltähän se tulee. Heti kun sen perään huutelee, niin Meri Helmi Höynälä kuittaa, että olepa hiljaa ja TPS tulee 3-1. Höynälän kevään 10. maali ja 17 tehopiste. Hyvä laukaus etukulmaan käännöstä ja TPS kaventaa 2 maali. Viitala jälleen tolppien välissä, kun Hämäläinen purjehtii TPS Karvaksesta ohi ja tulee sitten vielä maali paikkaan ja upeat käännöt vielä rystylle, mutta sivuverkkoon laittaa Suvi Hämäläinen ja hankkii kotijoukkoille rangaistuslaukauksen. Hieman huolimattomasti pelaa TPS tuon 6-5 pyörityksen jälkeen Saariselta. Hyvää tilanteen lukua laittaa pallon nopeasti pelinä kyllä siinä. Nyt on iso paikka. Hämäläinen vastaan Viitala. Hämäläinen kämmenellä ja vasen yläkulma. Classic ottaa jälleen 3 maalin johdon, kun Suvi Hämäläinen viimeistelee tämän kevään 8. maalinsa ja se on tehopiste numero 12. Hämäläinenkin astuu isoon rooliin isossa paikassa. Ja välillä unohtuu, että Hämäläinenkin on vasta 21-vuotias. Hieman ehkä ujaa oli tuo TPS 6-5 pelaaminen. Ja tietysti tässä ehkä nousee myös se esiin, että TPS tämän kauden aikana ihan hirveästi 6-5 vastaan pelaamista ole harjoitellut. Ja nyt sitten laittaa Kuosmanen omaan maalin. Ja Classic johtaa 5-1. Viitala lähtee maaliltaan pois. Kuosmanen ei pääse paineen alta pois ja siirtää alaspäin ja siellä ei ole ketään muuta kuin tyhjä maali. Samaa laitaa pitkin Pietilä. Maali taakse Saariolle. Saario hakee siihen Höynälällä jälleen maalin eteen. Näitä paikkaa on Höynälällä ollut tänään monta, mutta ei nuo helppoja paikkoja ole. Maikola toimittaa ja tolpan kautta Saarisen selkään. Ja sieltä Saarinen kelää pallon talteen. Sen jälkeen nopea heitto Juliana Sotalalle. Nyt saa sitten vielä tappaa viimeiset sekunnit siinä tyhjä maali ja Hämäläinen ottaa sieltä sitten vielä toisen maalin ja 3. tehopisteen tähän otteluun. Classic ehkä nyt sitten vielä tyylittelee loppulukemia. Ehkä näin ihan selkeä näin selkeä tämä peli ei ollut, että 6-1 loppulukemat, mutta täysin ansaitut maaleja. Tyhjää maali tuossa 5-0 ottelussa. Pari maalia onnistui ainakin tekemään tyhjän maalin. Sekunnit kuluu loppuun. Classic ottaa sen toisen täplän. Toisen erän maalit, tai toisen erän alun maalit tuo Classicille sen johtoaseman, mikä pitää loppuun saakka. Ja viedään tästä nopeasti puhestudioon. Kiitos omasta puolestani tästä pitkä perjantain finaali-illasta. Salibändi 5 ruudussa jatkuu ja annetaan puhestudioon. Kiitos, moi moi. Astora.